Hyvää huomenta kaikille. Näin aluksi haluan käyttää tilaisuuden hyväksi kiittääkseni ulkoministeriötä, puolustusvoimia, meidän virkamiehiä ja sotilaita, jotka ovat tehneet erittäin vaativaa ja haastavaa työtä vaikeissa olosuhteissa Afganistanissa. Evakuointioperaatio on ollut vaikea ja me olemme siinä onnistuneet olosuhteisiin nähden hyvin. Lämmin kiitos kaikille, jotka tuolla alueella ovat työskennelleet. Hyvät kuulijat, kiitos kutsusta tähän tilaisuuteen ja mahdollisuudesta käyttää puheenvuoro ehkä vuoden keskeisimmässä EU-poliittisessa tilaisuudessa. Eurooppa-foorumi on viime vuosina tuonut suomalaiseen EU-keskusteluun sen kaipaamaa asiasisältöjen monipuolisuutta, mistä haluan erityisesti kiittää järjestäjiä. Hyvät kuulijat, meillä on Euroopan unionissa käsillämme kolme hyvin erilaista haastetta, jotka kaikki linkittyvät toisiinsa. Ensinnäkin olemme yhä keskellä koronaviruskriisiä, josta meidän on toivottava niin terveydellisesti, taloudellisesti kuin sosiaalisestikin. Toisekseen meidän on vastattava ilmastonmuutoksen ja luonnon monimuotoisuuden hupenemisen meille asettamaan haasteeseen toteuttamalla sosiaalisesti oikeudenmukainen siirtymä kohti hiilineutraaliin talouteen. Elpymisvarojen kohdentamisella on tässä työssä keskeinen rooli. Kolmanneksi meidän on turvattava EU:n asema ja arvot uudessa maailmanpoliittisessa ajassa. Olemme yhä keskellä kriisiä, josta toipuminen riippuu voimakkaasti EU-tason päätöksistä. Rokotekattavuuden nostaminen, uusiin variantteihin varautuminen sekä tulevaisuuden pandemioihin valmistautuminen ovat keskeisessä osassa tämän syksyn EU-koronapolitiikassa. Rokotukset ovat edenneet, mutta rokotteiden tuotantoa ja jakelua tulee edelleen nopeuttaa kaikin mahdollisin keinoin. Unionissa tulee työskennellä mahdollisimman korkean rokotekattavuuden saavuttamiseksi. Avainasemassa tässä työssä ovat kansalaisten luotettavan tiedonsaannin varmistaminen ja taistelu disinformaatiota vastaan. Euroopan unionilla on tehtävänsä myös rokotteiden saatavuuden parantamisessa maailmanlaajuisesti. Rokotusten onnistuminen globaalisti on toimivin keino ehkäistä uusien varianttien syntymistä. Vaikka kuolleisuusluvut rokotekattavuuden myötä lähtisivätkin laskuun, ei uusien virusmuunnosten seulontaa tule ajaa alas. Mutaatioiden ilmenemistä on seurattava tarkasti ja niiden leviäminen on estettävä tarvittaessa nopeinkin toimin. Tulevaisuutta ajatellen EU-jäsenmaiden tulee sopia yhteistä toimintaperiaatteista mahdollisissa terveyskriiseissä. Unionin on luotava hätätilamekanismi ja välineistö kriisitilanteita varten. Tällaista meillä ei ollut tällä kertaa käytössä. Osana varautumiskeskustelua olen peräänkuuluttanut vahvoja etukäteen sovittuja yhteisiä menettelyjä sisä- ja ulkorajoilla toimimiseen pandemiatilanteessa. Nopeampi epidemioiden havaitseminen ja tehokkaampi reagointi edellyttävät myös tiivistä maailmanlaajuista terveysseurantaa ja parempaa yhteiseurooppalaista tilannekuvaa. EU:n tulee johtaa pyrkimyksiä laatia maailmanlaajuinen seurantajärjestelmä, joka perustuu vertailukelpoisiin tietoihin. Hyvät EU-ystävät, vastauksena koronaviruksen aiheuttamaan globaaliin kriisiin päätimme myös ainutkertaisesta EU:n elpymiskokonaisuudesta. Paketin avulla voidaan paitsi tukea talouden elpymistä, myös nopeuttaa siirtymää kohti uudenlaista digitaalista ja vihreää taloutta. Elpymispaketti mahdollistaa koko unionin kattavan kertaluontoisen koordinoiden elvytyksen, jollaista ei voitaisi saada aikaa yksittäisten jäsenvaltioiden toimin. Elpymispaketti ja vihreän siirtymään kytkeytyvät tiiviisti myös komission viime kuussa antavat lainsäädäntöehdotukset, joiden avulla päästöjä alennetaan vähintään 55% vuoteen 2030 mennessä. Tulevaisuuden Eurooppa perustuu erilaisiin vahvuuksiin kuin nykyinen. Siksi elpymisrahaa käytetään yhteiskuntiemme modernisoimiseen investoimalla tutkimukseen ja innovaatioihin, sosiaalisesti oikeudenmukaiseen vihreään siirtymään sekä digitalisaatioon. Investoinnit ovat ainutkertainen mahdollisuus parantaa Suomen ja Euroopan kilpailukykyä sekä luoda työpaikkoja kokonaan uusille aloille. Edelläkävijän asema ilmastonmuutoksen torjunnassa on käännettävissä eduksemme, kun ympäristöteknologian innovaatioiden kysyntä kasvaa. Suomen tuoreimmat talousluvut antavat viitettä siitä, että sekä eurooppalaiset että kotimaiset elvytyspäätökset ovat olleet onnistunutta ja oikeaa politiikkaa.
Samalla pidämme kiinni eduskunnan merkittävän enemmistön kanssa saavutetusta yhteisymmärryksestä elpymisvälineen luonteeseen liittyen. Varojen kohdentamiseen, rakenteellisiin uudistuksiin ja oikeusvaltioperiaatteeseen liittyvän ehdollisuuksia on noudatettava kokonaisuuden uskottavuuden ja myös vaikuttavuuden takaamiseksi. Elpymisvarojen kohdennuksen lisäksi siirtymää kohti hiilineutraaliutta edistetään komissio viime kuussa antavalla merkittävällä lainsäädäntöehdotusten paketilla. Niin sanottu Fit for 55-ilmastopaketti sisältää useita lainsäädäntöehdotuksia, jotka koskevat muun muassa päästökaupan uudistamista, maiden välistä taakanjakoa, maankäyttösektorin ja hiilinielujen roolia, autojen päästörajoja, hiilitulleja sekä uusiutuvaa energiaa ja energiatehokkuutta. Arvoisat kuulijat, EU:n kolmas ja ehkä merkittävin tulevaisuuden haaste on unionin aseman turvaaminen uudessa maailmanpoliittisessa ajassa. Suurvaltojen kilpailu näkyy kaikilla kansainvälisen politiikan osa-alueilla ja kiteytyy myös kamppailuksi arvoista. Rakentamalla vahvuuksiemme varaan turvaamme autonomiamme strategisissa kysymyksissä ja kykenemme toimimaan vahvemmin niin arvojemme kuin myös kansainvälisen sääntöpohjaisen järjestelmän hyväksi. Suurvaltojen toiminta ja voimasuhteet ovat murroksessa, kun monenkeskistä sääntöihin pohjautuvaa maailmanjärjestystä haastetaan. Talouden ja tuotannon globalisaatio on pitkään nähty kansainvälisen vakauden synonyyminä. Alihankintaketjujen levittäytyminen ympäri maailmanmarkkinoita ei kuitenkaan ole yksinään riittävä keino luoda vakautta ja hyvinvointia. Rinnalle tarvitaan monenvälinen sääntöpohjainen järjestelmä, sopimuksiin perustuvaa kauppaa, ihmisoikeuksien parantamista ja demokratian puolustamista. Niitä edistääkseen EU:n tulee olla vahva, yhtenäinen ja itsenäinen toimija myös globaalissa viitekehyksessä. Elpymisvaroilla toteutettava sosiaalisesti oikeudenmukainen siirtymä vihreään talouteen on edellytys Euroopan kilpailukyvylle ja siten myös toimintakyvylle uudessa maailmanpoliittisessa ajassa. Strategista autonomiaa on kuvattu tavoitteeksi välttää ulkoista riippuvuutta uudella geopoliittisella aikakaudella. Käsitteeseen on myös sisällytetty EU:n standardien ja arvojen levittämistä unionin ulkopuoliseen maailmaan sekä taloudellisen resilienssin parantamista. Mielestäni kyse on vahvuuksiemme varaan rakentamisesta, sisämarkkinoiden kehittämisestä, unionin säätelyvoiman käyttämisestä, uusien teknologisten ratkaisujen nopeasta käyttöönottamisesta ja johdonmukaisesta toiminnasta globaalien kysymysten, kuten ilmastonmuutoksen ja biodiversiteettikadon hillitsemisen suhteen. Suomi jatkaa aktiivista toimintaansa myös unionin turvallisuus- ja puolustusyhteistyön kehittämiseksi ja syventämiseksi. Hyvät kuulijat, rakentavalla lähestymistavalla Suomi osoittaa sitoutumisensa unionissa tehtävään politiikkaan sekä EU:n kehittämiseen ja edistää myös omia tavoitteitaan tehokkaammin. Muodostamme kantamme yhdessä eduskunnan kanssa huolellisen valmistelun pohjalta ja vaikutamme aktiivisesti ja oikea-aikaisesti niiden mukaan. Kansallisten tavoitteidemme saavuttamiseksi työskentelemme yhteisiä näkemyksiä kanssamme jakavien jäsenvaltioiden kanssa kulloinkin tarkoituksenmukaisessa kokoonpanossa. Toimimme joustavasti edistääksemme niin yhteisten ratkaisujen löytämistä kuin omien kansallisten etujemme huomioimista. Suomen rakentava suhtautuminen yhteisten ratkaisujen etsimiseen antaa myös tilaa neuvotteluille unionin toimielinten kanssa silloin, kun etumme sitä vaativat. Tästä konkreettinen esimerkki on komission suuntaan tekemämme työ metsäasioissa. Toimimme tuloksellisesti yhdessä Ruotsin kanssa, saaden tärkeää tukea muun muassa Ranskalta. Arvoisat kuulijat, vaikuttavaa EU-politiikkaa tehdään myös jatkuvuuden kautta. Puolueiden välisiä eroavaisuuksia ja niistä huolimatta Suomen EU-politiikassa on nähtävissä pitkä linja. Sitä on syytä kunnioittaa ja siitä on hyvä keskustella myös puoluerajojen yli, riippumatta siitä, kuka hallitus vastuuta kantaa. Siksi odotankin mielenkiinnolla oppositiojohtaja Orpon näkemyksiä ajankohtaisista EU-aiheista. EU-jäsenyys nauttii myös kansalaisten tukea. Unioniin suhtautuu kielteisesti noin 1/5. Se on aika vähän. Olennaisinta EU-keskustelua ovatkin kysymykset siitä, miten suhtaudumme ajankohtaisiin EU-asioihin, mitä tavoitteita Suomi itse ajaa unionissa ja miten ne saavutetaan. Kuten jo aikaisemmin mainitsin, on Eurooppa-foorumi erinomainen areena näiden kysymysten pohtimiselle.
Siksi haluankin toivottaa teille laadukasta keskustelua myös tänään perjantaina. Kiitoksia. Arvoisa pääministeri, rouva pormestari, your excellencies, hyvät Eurooppa-foorumin seuraajat, on upeaa olla täällä omassa kotikaupungissa, Suomen kansainvälisimmässä historiallisessa kaupungissa, puhumassa meille yhteisestä äärettömän tärkeästä asiasta, meidän unionistamme, Euroopan unionista. Mutta haluan myöskin yhtyä pääministerin kiitoksiin alussa kaikille niille toimijoille, jotka ovat puolustaneet ihmisoikeuksia, auttaneet naisia ja lapsia, auttaneet niitä, jotka on ollut auttamassa Suomea Afganistanissa ja ovat sen vuoksi joutuneet hengenvaaraan. Se on ollut arvokasta työtä. Kiitos myös tasavallan presidentille ja maan hallituksellekin, ulkoministeriölle ja puolustusministeriölle erityisesti siitä toiminnasta, miten hienosti tätä asiaa on hoidettu. Siinä ei ole oppositiolla moitteen sanaa. Mutta hyvät ystävät, varsinaiseen aiheeseen. Minä lähdin politiikkaan todenteolla turkulaisena opiskelijapoikana, nuorena miehenä, vuonna 1994 osallistumaan kampanjointiin Suomen EU-jäsenyyden puolesta. Se missio oli meille aivan selvä. Me halusimme Suomen mukaan vapaiden läntisten demokratioiden joukkoon. Turvallisuus, talous, vakaus ja vapaus. Ne oli niitä asioita, joiden puolesta sitä työtä tehtiin. Jäsenyys oli toteutuessaan kuin raikas tuulahdus, keväinen tuulahdus YYA Suomen lapselle ja 90-luvun opiskelijalle. No, EU-jäsenyyden myötä Suomi on avautunut, vaurastunut, eurooppalaistunut ja kansainvälistynyt. Me olemme osa sitä läntisten maiden joukkoa, johon aina olemme halunneet kuulua. Yhteiselo 27 maan kanssa ei aina ole helppoa, kaukana siitä. On maita, jotka eivät saa yhteisistä säännöistä huolimatta esimerkiksi taloutta järjestykseen. Tai on maita, jotka ovat jopa muuttumassa kohti autoritääristä mallia. On ongelmia. EU:n talous ei kasva riittävästi. EU ei tuota uutta ja innovatiivista samaa tahtia Yhdysvaltojen ja Kiinan kanssa. Olemme jäämässä jälkeen kehityksestä. Läntinen avoin yhteiskuntamalli, joka perustuu kansanvaltaan ja markkinatalouteen, on menettämässä asemiaan. Kiina on nousemassa Yhdysvaltojen valtoihin verrattavaksi maailmanmahdiksi. Yhdysvallat on kuitenkin meille edelleen tärkeä kumppani, mutta se on maana syvästi jakautunut. Naapurimme Venäjä muuttuu koko ajan arvaamattomammaksi. Ja Afganistanin romahtamisen seuraukset ovat ovellamme. Eli ongelmia on, haasteita on, jopa vaaroja on. Yhdessä vastaamme. Yhdessä eurooppalaisten kumppaniemme ja maiden kanssa niihin paremmin näihin haasteisiin kuin yksin Suomena. Mutta silti, kuten pitkiin suhteisiin muutenkin, myös EU-suhteemme eteen pitää tehdä töitä joka päivä, jotta se pysyy hyvänä. No, mikä sitten on meidän tämän päivän missiomme Euroopasta, meidän unionistamme? Mitä me siltä haluamme? Mielestäni meidän on käytävä juuri tänään laaja kotimainen keskustelu ja kirkastettava EU-politiikkamme linjaa. EU on muuttunut ja EU on suurten haasteiden ja muutosten edessä. Ja Suomen on oltava valmis näihin keskusteluihin. Suomalaisten on oltava valmiina. On aika kääntää katse EU:n tulevaisuuteen. Mitä Suomi tavoittelee Euroopan unionista? Suomelle on elintärkeää olla mukana muokkaamassa omaa maanosaamme ja sen tulevaisuutta EU:n aktiivisena jäsenenä. EU on maailman suurin talousalue ja sen sisämarkkinat ovat suomalaisten yritysten ja hyvinvoinnin kannalta merkittävät.
Euroopan unioni on myös Suomen tärkein ulko- ja turvallisuuspolitiikan viitekehys, joka tuo meille turvaa. Suomen edun toteuttaminen vaatii sinnikästä työtä, eikä se muutu yhtään helpommaksi. Siihen on kaksi syytä ylitse muiden. Britannian EU-eron jälkimainingit ja Merkelin kauden päättyminen Saksassa. Muutokset ovat olleet ja ne tulevat olemaan vähintään yhtä nopeita. Se tarkoittaa sitä, että meidän on oltava hereillä ja osattava tehdä EU-politiikkaa ajassa. Minulla itselläni kunnia vaikuttaa vuosia erilaisissa ministerikokoonpanoissa Euroopan unionin päätöksenteossa. Erityisesti yksi asia kävi minulle selväksi. Ne maat, jotka tulevat pöytään selkeiden tavoitteiden kanssa ja ovat hankkineet asialleen tukea, ne menestyvät. Valtiovarainministerinä oli kokoamassa niin kutsuttua pohjoisten EU-maiden hansaryhmää. Sen pyrkimys oli vahvistaa jokaisen jäsenvaltion vastuuta omasta taloudestaan ja veloistaan. Minusta nykyiseltä hallitukselta oli virhe jättäytyä yhteistyötä pois. Hansaryhmästä kolme oli mukana nuukassa nelikossa, joka on saanut hyvin omia tavoitteitaan läpi. Jos me Suomessa haluamme, että elpymisväline jää ainutkertaiseksi järjestelyksi, meidän on tiivistettävä yhteistyötämme samanmielisten maiden kanssa, jotta voimme toimia Ranskan ja Italian pyrkimysten vastapainona. Lähivuosina meillä on todennäköisesti ja aivan varmasti keskustelu EU:n yhteisen finanssipolitiikan laajentamisesta. Olisi täysin naivia ajatella, että unioni säilyy muuttumattomana, kun suuret jäsenmaat ovat selkeästi muuttaneet ja muuttamassa ajatteluaan EU:n roolista finanssipolitiikassa. EU:n laajempaan talouspoliittiseen rooliin liittyy riskejä ja mahdollisuuksia. Me haluamme, kokoomus haluaa vahvemman Euroopan unionin ja kannatamme EU:n yhteisten varojen kasvattamista, jos rahoilla tehdään sellaisia asioita, jotka ovat järkevämpää tehdä yhdessä kuin yksin. Esimerkiksi puolustus, rajaturvallisuus, ilmastonmuutos, tiede ja tutkimus ovat alueita, jossa EU:n laajemmasta roolista olisi selkeää lisäarvoa Suomelle. Koko ajan on kuitenkin pidettävä läheisyysperiaate mielessä. Jos laajemmista hartioista ei ole apua, asioista tulee päättää niin lähellä ihmistä kuin mahdollista, jotta demokratia toimii ja ihmiset voivat aidosti vaikuttaa heitä koskeviin asioihin. Ilmastonmuutoksen torjunta, josta pääministerikin puhui, ja siihen sopeutuminen on EU:n seuraava ja käynnissä oleva suuri projekti. Kaikkien valtioiden, yritysten ja ihmisten on tehtävä enemmän. Munkiksi ei pidä ryhtyä eikä tarvitse ryhtyä, kuten maailman ilmatieteen järjestön pääsihteeri Kaima Petteri Taalas on sanonut. Meillä Suomella meillä on hyvät lähtökohdat ilmastonmuutoksen torjuntaan, sillä meillä on sellaista osaamista, jota maailma tarvitsee. Ja juuri EU-taso, siellä on järkevää tehdä paljon ilmastonmuutoksen eteen, sillä ilmastonmuutos on globaali ongelma ja siihen tarvitaan sen ratkaisemiseen globaaleja toimijoita. EUlla on riittävän leveät hartiat aidon muutoksen aikaansaamiseksi. Yrityksemme toimivat samoilla sisämarkkinoilla muiden eurooppalaisten yritysten kanssa, joten politiikka ei tee eroa kilpailun mahdollisuuksiin. Meidän on nyt kyettävä muodostamaan riittävän yhteinen linja ja riittävän ajoissa EU-politiikkaan jo kotimaassa, jotta voimme tehokkaasti edistää tavoitteitamme Brysselissä ja jäsenvaltioiden pääkaupungeissa. Olen seurannut hieman huolestuneena hallituksen julkista nahistelua esimerkiksi metsäpolitiikassa, jossa Suomella on selkeä kansallinen intressi ja erityisasema Euroopan tasolla. Suomessa voi riidellä, mutta ulospäin ja Eurooppaan Suomen ja hallituksen on oltava yhtenäinen. Kumppaneiden lisäksi Suomi tarvitsee omia avauksia EU- ja KV-politiikassa. Meillä pitää olla sanottavaa ja ehdotuksia siitä, miten EU kehittyy. Me emme voi vain odottaa, että Saksa ja Ranska tekevät ehdotuksia, joita me sitten päädymme skeptisenä vastustamaan. Hyvät kuulijat, kokoomukselle on äärettömän tärkeää, että EU kehittyy ulko- ja turvallisuuspoliittisesti vahvemmaksi toimijaksi. Terrorismi, hybridivaikuttaminen
ja rajat ylittävä rikollisuus ovat esimerkkejä niistä asioista, joihin yhdessä pystymme vastaamaan paremmin kuin yksin Suomena. Me olemme esittäneet EU:lle omaa turvaneuvostoa. Me tuemme määräenemmistöpäätöksiä UTP-kysymyksissä. Yhdysvaltojen kiinnostus Eurooppaan ja sen turvallisuuteen on edelleen vähenemässä ja on merkittävä asia. Sen huomio kääntyy yhä enemmän Kiinan suuntaan ja sisäpolitiikan haasteisiin. Yhdysvaltojen vetäytyminen Afganistanista alleviivaa sitä, että me eurooppalaiset emme saa olla liian riippuvaisia Yhdysvaltojen toiminnasta. Afganistan romahti viikossa, pääkaupunki Kabul päivissä. Meidän on tarkkaan arvioitava, miksi vetäytyminen Afganistanista meni pieleen niin pahasti. Tämä Taleban tulee palauttamaan väkivaltaisen hirmuhallintonsa Afganistaniin. Ihmiset tulevat pakenemaan henkensä edestä. Euroopan unionin on oltava tähän valmis ja Suomen sen mukana. Toimin sisäministerinä 2015-2016 pakolaiskriisiaikana. Silloin Eurooppa ja Suomi sen mukana yllätettiin valmistautumattomana. Ja nyt minua huolestuttaa se, että EU ei ole vieläkään kyennyt uudistamaan turvapaikkapolitiikkaansa eikä riittävästi vahvistamaan ulkorajojaan. Nyt alkaa olla viimeiset hetket valmistautua, mikäli Afganistanin kriisi aiheuttaa pelätyn pakolaiskriisin. EU tarvitsee yhteisen tehokkaamman turvapaikkamenettelyn ja pitävät ulkorajat. Meidän on minimoitava turvapaikanhaku rajoilla ja siirryttävä kaikkein hädänalaisten auttamiseen mahdollisimman lähellä lähtömaita kriisejä. Tämä tarkoittaa kiintiöpakolaisjärjestelmän ja kehitysyhteistyön vahvistamista. Kaikki EU-maat on velvoitettava mukaan kiintiöpakolaisjärjestelmään kantamaan vastuutaan. Ja unohtaa ei pidä myöskään Venäjää, jonka kautta Suomeen saapui talvella 15-16 yllättäen noin 3000 turvapaikanhakijaa pohjoisilta raja-asemiltamme. Euroopan siis täytyy ottaa enemmän vastuuta omasta turvallisuudestaan ja puolustuksestaan. Ilman Yhdysvaltoja suurimmatkaan eurooppalaiset NATO-maat eivät olleet halukkaita jatkamaan Afganistan-operaatiota. Euroopan maiden pitäisi voida tehdä päätökset tämänkaltaisiin operaatioihin osallistumisesta omista lähtökohdistaan ilman paineita siitä, onko Yhdysvallat mukana vai ei. Meidän on panostettava eurooppalaiseen puolustusyhteistyöhön muutenkin kuin juhlapuheissa. EU:n nopean toiminnan joukoista pitää tehdä todelliset nopean toiminnan joukot ja ylipäänsä joukot. Kabulissa niille olisi todellakin ollut käyttöä. Ensiaskel oli se, että kaikissa EU-maissa olisi nostettava puolustusmenojen osuutta Suomen tavoin 2% ja kehitysyhteistyövaroja kohti 0,7% bruttokansantuotteesta. Toinen askel olisi yhteisen eurooppalaisen harjoitustoiminnan käynnistäminen, jotta meillä on kyvykkyys toimia yhdessä, jos joku EU:n jäsenvaltio joutuu aseellisen hyökkäyksen kohteeksi. Suurin osa EU-maista nojaa puolustuksessaan puolustusliitto NATOon. EU:n ja NATOn yhteistyötä tulisi entisestään syventää. Pitkällä aikavälillä meidän tulee olla valmiita tarkastelemaan EU:n ja NATOn tehtävien yhdistämistä puolustusasioissa. Vielä Britannian lähtö EU:sta lisää Suomen ja koko Skandinavian osalta ulko- ja turvallisuuspolitiikan merkitystä. EU:n tehtävä on tehtävä tiivistä yhteistyötä turvallisuus- ja puolustusasioissa Britannian kanssa, ja Suomen on mielestäni aivan välttämätöntä edetä puolustusratkaisuissaan samaa tahtia ja samansuuntaisesti Ruotsin kanssa. Hyvät ystävät, lopuksi, jotta Suomi voi edistää meille tärkeitä tavoitteita Euroopan unionissa, meidän on rakennettava yhteistyötä samanmielisten kanssa. Meidän on oltava luovia sen rakentamisessa. Meidän on nähtävä vaivaa. Jotta Suomi saa tavoitteitaan läpi, meidän on jatkuvasti päivitettävä visiotamme Euroopasta. Juuri nyt se on erityisen välttämätöntä. Kokoomus on tähän työhön sitoutunut. Olemme siihen yhtä sitoutuneita kuin lähes 30 vuoden ajan viedessämme keskeiseltä paikalta Suomea Euroopan unionin jäseneksi. Kiitos.
Niin, kiitoksia pääministeri ja puheenjohtaja Orpo. Ehdin tuossa pääministerin kanssa sen verran neuvotella, että aikataulussa on muutama minuutti joustovaraa. Meillä on tuollainen 10 minuuttia aikaa keskustelu, mikä antaa meille tilaisuuden esittää muutama täydentävä kysymys. Ja aloitetaan pääministeristä. EU-elpymisvälineestä käytävässä keskustelussa on meillä niin hallituksen kuin oppositionkin taholta korostettu kerta toisensa jälkeen sitä, että ratkaisu on kertaluontoinen ja sen tulee myös sellaisena pitää. Kuitenkin kun kuuntelee tätä eurooppalaista poliittista keskustelua, niin sieltä on kuulunut vähän toisenlaisiakin ääniä korkealtakin poliittiselta taholta. Sellaisia ääniä, joissa todetaan, että tämä nyt sovittu ratkaisu muodostaa sopivan ja käyttökelpoisen mallin pysyväisluontoisesti käyttöön otettavalle uudelle toimintatavalle. Ja kysyisin nyt arvon pääministeriltä, että mikä on Suomen hallituksen strategia ja suhtautumistapa, mikäli komissiossa tai muissa jäsenmaissa ryhdytään edistämään tällaisten taloudellista yhteisvastuullisuutta unionin sisällä lisäävien järjestelyjen käyttöönottoa? No ensinnäkin totean, että kyllä Eurooppaan ääniä mahtuu ja mielipiteitä mahtuu ja niitä saa myös esittää, mutta aivan toinen asia on sitten se, että kuinka realistisia ne ovat. Ja on aivan selvää, että tämänkaltainen väline, joka perustuu myös oikeudellisesti sellaisiin ulottuvuuksiin, että tämä on kertaluonteinen ja tämä on ainutlaatuinen ja tämä on juuri tähän kriisitilanteeseen luotu mekanismi, niin siitä ei pysyväisluonteesta tule. Se vaatisi aivan erilaisen keskustelun, aivan erilaisen ympäristön ja myös aivan erilaiset perussopimukset, mikäli näin haluttaisiin toimia. Suomi ei halua näin toimia. Me olemme sitoutuneet tähän elpymisvälineeseen. Se on kertaluontoinen, se on ainutlaatuinen, se on tarkoitettu tämän kriisin hoitoon ja siinä on tiukat ehdollisuudet mukana ja meidän neuvotteluidemme ansiosta siellä on myös kaikki Suomen keskeisimmät reunaehdot mukana, mitä tulee vaikkapa tarkkarajaisuuteen ja varojen käyttöön. Eli me katsomme, että tätä keskustelua, sitä voi toki käydä, mutta ei se mihinkään tule johtamaan. No niin, kiitoksia. Sitten puheenjohtaja Orpolle. Uskon sananne siitä, kun toteatte, että kokoomus on EU-myönteinen puolue, vaikka tuossa sitten eduskuntaryhmä vähän hajosikin elpymispaketteja koskevassa äänestyksessä. Kiinnitin tuossa äskeisessä puheessanne huomenta siihen, että kokoomus tukee ulko- ja turvallisuuspolitiikan kysymyksissä enemmistöpäätösten lisäämistä Euroopan unionissa ja unionin toimivallan kasvattamista. Mutta kysyn teiltä kuitenkin nyt, että pidättekö mahdollisena sellaisen tilanteen syntymistä, jossa EUn kokonaisetu ja Suomen kansallinen etu ajautuisivat keskenään ristiriitaan tai jopa törmäyskurssille, ja mikä mielestäni olisi sitten paras tapa etukäteen ehkäistä tällaisen tilanteen syntyminen? No totta kai sellainen tilanne on teoreettisesti mahdollinen, mutta ensinnäkin se, miksi kannatan näitä määräenemmistöpäätöksiä tietyissä ulko- ja turvallisuuspolitiikan kysymyksissä, on se, että se on ainut tapa mielestäni vahvistaa EUn kansainvälistä roolia, globaalia roolia, se, että EU pystyy tekemään päätöksiä. Meillä on esimerkkejä, jossa esimerkiksi Kypros on pystynyt jonkun yksittäisen asian takia kaatamaan koko muun Euroopan yhteisen näkemyksen. Ja siksi tämä määräenemmistöpäätösmenettely olisi hyvä. Mutta se, millä vältetään ne kriisitilanteet, on se, että toimitaan aktiivisesti ja ennakoiden, juuri niin kuin puheessani sanoin. Eli haetaan kumppaneita, kerrotaan etukäteen omat kannat, vaikutetaan oikean lopputuloksen saamiseen. Se vaatii työtä ja aktiivisuutta, mutta näin, ei siihen muuta tietä ole. Arvoisa pääministeri, mainitsitte puheessanne äsken Suomen omat tavoitteet, omien kansallisten etujen huomioimisen ja erityiset etumme. Totesitte myös näitä Suomen itsensä ajamia tavoitteita koskeva keskustelu olevan tärkeää ja olennaista. Ja tässä hengessä haluaisinkin nyt kuulla teidän hivenen täsmentävän näitä ajatuksia. Eli mitkä tällä hetkellä hallituksen näkökulmasta ovat ne nimenomaan Suomen kannalta tärkeimmät tavoitteet ja ne erityiset kansalliset intressit, joiden edistämiseen hallituksen ja eduskunnan tulisi keskittyä? No kun me katsomme vaikkapa tätä Fit for 55-pakettia, jota on nyt alettu käsittelemään, me tulemme yhdessä eduskunnan kanssa tulevana syksynä muodostamaan omat kansalliset kantamme tähän, niin kyllä osana tätä ilmastopakettia ja ilmastokokonaisuutta meillä on tiettyjä suomalaisia erityispiirteitä, intressejä, mitäpä tulee vaikka metsien käyttöön tai hiilinieluihin tai moniin muihin yksittäisiin kysymyksiin. Suomi on edelläkävijä monessa ja Euroopassa kyllä nähdään se, että me olemme edelläkävijöitä. Me haluamme olla hiilineutraaleita ja vuonna 2035 maailman ensimmäinen
hiilineutraali hyvinvointiyhteiskunta. Me teemme paljon työtä yhteiseksi hyväksi ja edistämme vahvasti ilmastotavoitteiden toteutumista Euroopan unionin tasolla. Ja samaan aikaan huomattava myös kansalliset erityispiirteet, joita meillä on ja jotka ovat meidän vahvuuksiamme. Ja näitä me viemme eteenpäin ja haluamme tietenkin, että havaitaan myös se, kuinka suomalainen metsä ja luonto auttavat korvaamaan fossiilisia polttoaineita, fossiilisista polttoaineista tehtyjä tuotteita ja näitä asioita. Niistä me pidämme ääntä ja näiden puolesta me tietenkin vaikutamme sillä tavalla, että samanaikaisesti toteutamme kunnianhimoista ilmastopolitiikkaa ja yhteisiä tavoitteita. Tämä on yksi konkreettinen esimerkki. Mutta yleisesti kun katsotaan EU-vaikuttamista ja kiinnitin Orpon puheessa huomiota erityisesti tähän samanmielisten maiden kokonaisuuteen ja siihen viitekehykseen, missä me EU:ssa toimimme, niin asia ei ole nähdäkseni aivan niin yksisukainen. On erittäin tärkeää, että meillä on yhteistyötä samanmielisten maiden kanssa ja elpymisvälineen neuvotteluissa me teemme erittäin tiivistä yhteistyötä Ruotsin, Tanskan, Itävallan ja Hollannin kanssa. Käytännössä 5 maata siellä puolustivat yhteisiä näkemyksiä ja toimimme vahvasti yhdessä. Ja Suomi oli joka ikisessä keskeisessä keskustelussa ja pöydässä, kun tätä neuvottelua käytiin. Mutta yhtä lailla me haemme yhteistyötä myös muiden maiden kanssa silloin, kun se on Suomen kansallinen intressi. Me puolustamme omia näkemyksiämme ja omia etujamme erittäin vahvasti metsäkysymyksissä, Ranskan kanssa, Portugalin kanssa, monien muidenkin maiden kanssa me teemme yhteistyötä, koska se on tapa edistää Suomen kansallisia kantoja, ja näin tekee jokainen muukin maa. Joka ikinen maa Eurooppa-neuvoston kokouksissa puolustaa paitsi yhteistä eurooppalaista näkemystä, niin myös kansallisia intressejänsä ja etujansa. Ja näin Suomikin toimii, hakemalla yhteistyötä laajasti, toimimalla samanmielisten maiden kanssa, mutta tarvittaessa toimimalla hyvin laajasti yhteistyössä, kun se on vaikuttavaa ja järkevää. Puheenjohtaja Orpo, mainitsitte tuon oman kokemuksenne vuoden 2015 pakolaiskriisistä sisäministerinä. Nyt olemme nähneet, kuinka Valko-Venäjä yrittää kiristää Euroopan unionia ohjaamalla pakolaisia Liettuan ja Puolan rajoille. Ja vuonna 2015 näimme, niin kuin mainitsitte tuossa puheessa, ne tilanteen, jossa pakolaisia yllättäen alkoi Venäjän puolelta saapua Suomeen. Ja totesi, että nyt alkaa olla viimeiset ajat sitten varautua siihen, mikäli mahdollisesti uusi tällainen pakolaisvyöry käynnistyy Afganistanin kriisin seurauksena. Olisi tästä vähän mielelläni kuullut vähän tarkempaa näkemystä vielä oman sisäministerikokemuksenne pohjalta, että mitkä nyt ovat ne ennaltaehkäisevät askelet, joihin Suomen hallituksen pitäisi turvautua tässä tilanteessa. Joo, kiitos. Erittäin tärkeä kysymys. Se, mitä, koitan olla nyt lyhyt, pidän esitelmää, mutta se, mitä pitäisi tehdä, siinä on muutamia asioita. Ensin on se, että se humanitaarinen ilmeinen katastrofi pyritään kansainvälisin toimin minimoimaan. Sitä estää voidaan enää valitettavasti, mutta minimoimaan. Siihen tarvitaan YK:ta ja EU:n vahvaa yhteistä tekemistä. Seuraava on se, että autetaan ihmisiä siellä mahdollisimman lähellä kriisiä. Ja siihen tarvitaan humanitaarista apua, mutta siihen tarvitaan myöskin tätä kiintiöpakolaisjärjestelmän kautta toimimista, jotta voidaan auttaa niitä ihmisiä, jotka ovat kaikkein suurimmassa hädässä, naisia, lapsia, vainottuja. Mutta sitten kolmas, jos liikkeelle lähtee, niin nämä rajamenettelyt ennen kaikkea EU:n osalta, niin ne on uudistamatta. Miten siellä rajalla toimitaan, kun kehä tulee? Itse olen esittänyt sitä, että valmiuslainsäädäntöön lisättäisiin sellainen kohta, joka mahdollistaa silloin, kun kansallinen turvallisuus on uhattuna esimerkiksi laajamittaisen maahantulon aikana, niin voidaan väliaikaisesti lopettaa turvapaikkahakemusten vastaanotto. Näinhän toimittiin esimerkiksi Kreikassa pari vuotta sitten vuodenvaihteessa. Mutta nämä turvapaikkamenettelyt, eurooppalaiset käytännöt, niitä ei ole saatu aikaan, ja tässä kello nyt kyllä tikittää ja huoli on, ja koska tähän voi tulla myöskin tätä hybridivaikuttamisen piirteitä. Niin, meillä on yhteen tällaisen ihan lyhyen kierroksen aika. Otetaan tähän loppuun tällainen kevyempi kysymys ehkä. Pääministeri Marin mainitsi omassa puheessaan Suomen EU-politiikan pitkän linjan ja jäi miettimään sitten näitä suuria suomalaisia EU-poliittisia vaikuttajia historiassa. Ja kysyisinkin pääministeriltä, että jos teidän pitäisi nimetä yksi edeltäjistänne esikuvaksenne EU-politiikassa, niin kuka se olisi ja millä perusteella? No vaikka kysymyksessä kysytään yhtä, niin nimeään 2, koska olen sosiaalidemokraatti. Tietenkin Antti Rinne, joka on
pääministerinä edustanut samaa hallitusohjelmaa kuin itse edustan. Sieltä löytyy se tämän hallituksen eurooppapoliittinen linja ja sitä me viemme eteenpäin. Ja Paavo Lipponen, merkittävä eurooppalainen toimija, ei vain suomalainen vaikuttava, vaan eurooppalainen toimija. Ja hänen kanssa minulla on ollut ilo käydä keskusteluja myös aivan viime aikoina. Mutta kun me katsomme Suomen vaikuttamistyötä Euroopassa ja me katsomme tätä pitkää linjaa, niin sehän ei ole vain, siinä ei ole kyse pääministeristä, siinä ei ole kyse edes yksittäisestä ministeristä, siinä on kyse siitä valtavasta työstä, mitä meidän virkakoneistomme tekee joka päivä, niistä ihmisistä, jotka tekevät tätä työksensä joka päivä, vievät asioita eteenpäin. Meillä on äärimmäisen ammattitaitoiset ja osaavat virkamiehet Euroopassa, aivan äärimmäisen osaavat ja ammattitaitoiset, ja Suomen puheenjohtajuuskausi oli merkittävä pätkä tässä lähihistoriassa meille, ja teimme todella kovasti töitä ja saavutimme monia niistä asioista, joita me halusimmekin saavuttaa. Mutta sen lisäksi me opimme tietenkin tuntemaan tämän monivuotisen rahoituskehyksen kokonaisuuden aivan läpikotaisin, ja siitä osaamisesta ammattitaidosta oli todella paljon apua, kun me neuvottelimme 2020 heinäkuussa tätä isoa kokonaisuutta monivuotista rahoituskehystä, elpymisvälinettä. Oli aivan uskomatonta nähdä, kuinka meidän laskentatiimimme onnistui laskemaan ennen kuin edes esityksiä tekevät tahot silloinen puheenjohtajamaa. Me tiesimme kaikki luvut ja kaikki asiat aikaisemmin kuin muut, ja se uskomaton osaaminen, mikä siellä on, niin se on se, millä tätä vaikuttamistyötä todellisuudessa tehdään. Totta kai poliittisella tasolla, tietenkin Eurooppa-neuvoston kokouksissa, mutta ennen muuta myös virkatasolla paljon, paljon varhaisemmassa vaiheessa. Ja nyt vähän muokkaamme tätä kysymystä sitten puheenjohtaja Orpolle. Kokoomuksen pitkä historia kertoo länsimielisestä asennoitumisesta 100 vuoden ajan, niin jos kokoomuksen historiasta poimisitte oman Eurooppa-ajattelun tai niitä poliitikkoja, jotka ovat toimineet oman Eurooppa-ajattelun esikuvina, niin keitä tässä mainitsisitte? Mä menisin ehkä nyt sinne EU-jäsenyyden alkamisen aikoihin ja nostaisin esiin puheenjohtaja ministeri Ilkka Suomisen. Hän on suuri eurooppalainen vaikuttaja, erittäin hyvin verkostoitunut Eurooppaan. Helmut Kohl oli henkilökohtainen ystävä. Hänellä oli valtava vaikutus siihen, että Suomi liittyi Euroopan unioniin. Suomi sai vahvaa tukea Euroopasta, ennen kaikkea Saksalta silloin ja Kohlilta, siihen, että Suomen jäsenyysehdot oli kohdallaan. Siinä oli silloin sellaista määrätietoisuutta siinä ajassa, milloin Suomea vietiin Euroopan unioniin. Ja nyt kun tuossa kuvasin sitä, että miten Eurooppa on muuttunut ja muuttumassa, niin me tarvitaan Suomessa sellaista määrätietoisuutta siitä, että mikä tosiaan on se seuraava missio, ja ehkä kannattaisi näitä Ilkka Suomesta ja miksei Paavo Lippostakin ja muita myöskin kuunnella siinä, että mikä on se ydin heidän mielestään tänä päivänä, mutta suuri hatu nostaa hänelle. No niin, pääministeri Sanna Marin, puheenjohtaja Petteri Orpo, kiitokset näistä ajatuksista ja erinomaisista Eurooppa-katsauksista ja pahoittelut seuraavalle ohjelmalle Lotille siitä, että menimme vähän yli, mutta käytin tässä omavaltaisesti puheenjohtajan valta. Kiitoksia. Kiitoksia. Kiitos.